Me ei pystytä hoitamaan meidän vanhuksia, meidän sosiaali- ja terveyshuoltoa ihan rempalla. Ihmisiä kuolee ylimääräisiä. Ihmiset ei pääse hoitoon. Siellä on 30 000 ihmistä, jotka on leikkausjonoissa. Meillä on koulutuspielessä, meillä on talouspielessä. Ei meillä ole oikein mitään hyvää tällä. Mutta jos kaikki on noin huonosti, niin mitä ehdotuksia sinulla olisi parantaa näitä asioita? Mä investoisin tekoälyyn, digitalisaatioon ja yrittämiseen. Rakennetaan junaa Turkuun, joka menee 15 minuuttia nopeammin. Siihen satsataan 3 miljardia rahaa. Mä laittaisin sen kaiken yrittämiseen.